myös jossain kohti tuntuu jotenkin poikkeuksellisen kovaa jännitystä ja vähän hengittelemään, tunnustelemaan. Nostetaan se ylös. Pyöritään hartiat ympäri, hengitään nenän kautta sisään. Voidaan hartiat korviin ja suun kautta ulos, kun lasketaan ne takan kautta. Eli sieltä sisään nenän kautta ja suun kautta ulos. Takan kautta. Hyvä. Tullaan sitten polvien ja käsien päälle, lämmitetään vähän selkää. Eli klassinen kissa, liike. Hyvin yksinkertainen liike. Tuo huomio omaan selkärankaan. Vai sisäänhengityksellä luottakista tai ulos hengityksellä pyöristetään. Voit tehdä oman. Todellakaan se miltä pitäisi näyttää. Me en saa näitä suoraan. Mä oon naurannut niin paljon itselleni, että mulla vuotaa kyyneleet ihan niinku tosissaan.